Hyvät ihmiset, tämäkin on näitä surullisia asioita, joita tänne tuodaan listalle. Ehdotetaan, että Mannerheimintien hotellien alta kaivetaan iso kuoppa kiviainekseen ja laitetaan tilalle sitten 800 autopaikkaa. Se on semmoinen toimenpide, joka ei ole kyllä missään synkassa kaupungin strategioiden kanssa, joiden mukaan kaupungissa pitäisi edistää joukkoliikennettä, vihreätä kaupunkia, ekologisia periaatteita, hiiletöntä ilmastoa ja kaikkea muuta kaunista ja hyvää. Takatöölössä epäilemättä on aika tavalla pysäköintiongelmia, mutta se, että niitä pysäköintipaikkoja tehdään runsaasti alueelle lisää, ei millään tavalla edistä näitä kaupungin hyviä kehittämisperiaatteita. Päinvastoin siellä tulee liikkumaan entistä enemmän henkilöautoja ja tämä autoliikenne myöskin tämän ehdotuksen mukaan tarkoittaa sitä, että ainoastaan Töölön torilta poistetaan autopaikkoja, mutta muuten nykyiset pinta-autopaikat myöskin jäävät olemaan, eli autopaikkoja on runsaasti. Kuitenkin tiedämme kaikki, että tuolla alueella on erittäin hyvät joukkoliikenneyhteydet